Janakkaan koira Kerho ja Alma sai tuloksen viime radalta 10. Nyt lähdetään parantelemaan sitten sitä. Tuomari alkaa olla sen näköinen, että kohta tuli pilli. Ei tarvinnut ihan, hilkulla oli, voisin sanoa. Näytti siltä. Tämän päivän sääntöjen mukaan tuohon lähtöön ei saa liikoja aikaa kuluttaa. Etenkin jos se koira on laitettu jo kerran, että palataan vielä koiran luokse, niin sitten sitä lähtee heti. Kun uutta koiraa kouluttaa, niin toi lähtöasia on muuten yksi sellainen, mihin ei ehkä tarpeeksi aina kiinnitä huomiota, niin se on kuitenkin A ja O radan suorittamiselle. Ja hylky tälle parille.